Tervetuloa Pentipoppa-videon pariin. Tässä videossa me pelataan Robloxia. Minä en tiedä tästä Robloxista yhtään mitään. Tervo opetti minulle vähän sen tätä pelaamaan, että miten minä tätä pelaisin. Niin tuosta pitää painaa näköjään ja sitten tuosta ja täällä pitää laittaa joku ihme. Ei minä tiedä, mutta siis joku pitää laittaa. Joo, minä pistän tuolle. Ja tähän pitää pistää kuule Penttipoppa. Onkohan se noin? Ei se käy. Ei tuo käy. Pentti. 3, 2. Ei, kun 3, 2, 2. Ei käy. Tuo. Kun mikä se Six Seven juttu olikaan? Mä pistän Six Seven. Mä pistän 6, 7, 7. Ei. 7, 7, 7. 6, 6, 7, 7. 6, 7. 6, 7. Noin. Mitä? Tähän joku. Pentti. Minä en täältä sitten varmaan tätä. Se Tero varmaan sitten tätä logouttaa täältä. Pentti on paras. Noin. Ja minä pistän noin. En minä tiedä mitä toi meinaa. Mutta minä kuule pistän näin ja se on selvä. Nyt pistetään täällä kuntoon. Tänne piti kirjoittaa näköjään Ree. Joo, täällä on tällaisia hyviä jutskia. Mä otan tuollaiset. Noin ja noin. Ja noin ja noin. Onkohan tuo? En tiedä. Vähän selleitä rauta kyllä näytän, mutta siis minä... Se on tuo. Miten mä niinku itses? No tuolta menee. No niin, mitäs täällä on? Täällä on Rivals. Joo. Rescape Kunavi Core Airroads. Selvä. Minä menen tätä. Mä en ole koskaan kuullut tällaisesta Rivalsista. Mutta siis Tero kertoo, että tänään tämä kanava täyttää vuoden. Joo. Siksi minä teinkin tämmösen pelivideo. Ja minä näinkin, että se Pentti, eikö se, siis se Tero, niin se semmonen, se on joku sellainen, minä en tiedä, mutta siis, mikä tämä on, jos nyt panes Egret-paikka siis, niin joo, semmonen akkerpaikka. Joten se on niinku, se on joku tällä se, näin ja noin ja tuosta noin ja näin. No niin, nyt Pentti on täällä. Mistäs? Tuosta ja tää ei näkyy, eikö toimiihan tämä? Toimiihan tää kyllä glitch. Se sanoi, että on joku glitch. Mikäs nyt? Siellä. Ui, asepelaaja kuule! No niin, Pentti putukkaa vasenta.
Peittipullo täysin. Ihan ikisenä. Mä oon aina tässä pelannut ihan ikisenä. Mä oon aiemminkin varmaan pelannut tämmöstä. Juuri. Siinä on vähän granaattia noin ja... Ui vitsi, pitää ladata aseen. Oh yeah. Mikäs nyt? Mikä tää? Guu, missä on guu? Tuossa. Mikä? Permafrosti. Distortion. Okkonen. Minä otan tuu. Ukki. Warhorn. Jaa, tää on täysin. Se kuoli. Oi jum, se kuoli! Mitä helko? $67 damakki. Mitäs nyt? Joo. Joo, mutta mikä tämä on? No, minä en halua enää pelata. Mikä on Escape? Eiku Scape. Tsunami. Or. Aerox. Mitä? Mitäs täällä on? Minä haluan Voi näyttää todella hyvälle. Täällä on semmosia SX:n tuottavia. Nää kuulemma todella hyviä. Niitä kannattaa sitä. Mikä on Mikä? Ilttinne. Joo, ilttinne näköjään. Joo, minä laitan sen enkä tuo. No niin. Kyllä minä osaan tapella. Okei. No niin. Pentti nyt pelaa. No niin.
Katsotaan nyt. Ei, mitä nyt tapahtuu? Mä en tiedä, mistä mä klikkasin. Sitten Tero sanoi, että tekee huomenna jonkun mini-video. Ui, 500 000. Joo. Ui, kun se on paljon. Minä tarvitsen uusia. On se luvun 1. No niin, nyt sitten. Mikä on idioma? Eikö siitä pitää varmaan hypätä? Totta kai siellä tulee idioma. No niin. €500 000. Mikä? 200. Minä en tykkää pelaa tämmöstä. Minä en tiedä. Mikä on? FPS. Flick. Groundwork. Rock bowling, no. Okei. Tässä on Teron puhelin siellä. Otakin. Rick. Okei. Nick. Rocket. Nick. Minäkö en jaksa tässä enää pelaa. Ja minä nyt lähden. Saa sitten moro. Minä menen nyt. Minä lähden. Ei Pentti, miksi tulit pelaamasta pois? En minä enää jaksanut. Ja no, mä menen sitten jatkamaan varmaan. Kamera päällä. Moro kaikki. Pentti etti sen takkeesta. No mutta. Me tullaan tähän nyt jatkamaan. Katsotaan mitä täällä on. Pentti käyttäjä. Mitä se on pelannut? Rivalsia. Escape Zone for Playertia. Joo, no sellattia. No minäpä logouttuun tästä jo. Niin. Saa siis käyttöksi käyttäjälle, siis mä kuulin, että se laittaa joku salasana siihen. Pentti on paras. Semmonen salasana tässä.
Pentti 777. On se, mikä teet? Niin, niin. Mennäs meidän käyttäjälle. Seller. Aloitapa tehdä. Ja. Kukaan ei varmaan saa häkätä tänne. Ei kukaan. Aika. Mennään sitä Escape Tsunami for a Brave. Pentti! Tero, missä ne mun lasit? Mistä mä voisin tietää, että missä ne sun lasit? Onks ne sinulla? Ei. Mä tuun tarkistaa. Okei. No niin, pelataan taas. What the Mä oon ihan hirveen nopea. Mikä tää mun speed? Joo! No vähän hypätä niin. No what? Okei. Et mutta tulee sit oikein fast. Ja laitti. Totta kai. Totta kai sieltä tulee toinen laitteri. Cosmic Arena. Mikä on Cosmic? Roskis. Kyllä vain, Roskis. Ei, et oo Et oo tosissas. Talpa di ferro, kun tuottaa QN. Tietää. Okei. Mä kuulostaa ihan siltä, kun moottorista olisi mennyt sähkö. Hää? Mä en tiedä, miten toi menee. Jup.
Anime ei ole Supercell. Vakku vei. Mä oon liian nopea. Säntä? Joo, koittaa matkia. Trillin. Aika vähän. No nyt Mitä? Ruohoako? Ulkona. Kosmikeissa ollaan jo. No niin. Mikä toi on? Joo. Mitä? Näittekö te ton? Siis mä hyppäsin ton yli. Kosmikki. Kiitos niitto. Sekreteissä ollaan. Ja kohta ollaan Celestialissa. Mitä? Sun on tauolla. Joo, ei halua. Onko Celestialle tuottaa aika paljon? Sori, mä oon ihan hiljaa tekku. Aivan. Siis, kelkää. Kuulette nyt? Eiks ne? Siis mä en tiedä mitä
go. No, Siis kattokaa tätä. Tuolla höyryy ihan sikon. Gum. Joo. Aika paska. Aika huono. Aika huono toi peli oli. Aika huono. Justiinsa. Mitäkö? Ei täällä oo. Joo, Sammy oikeesti. Nyt pysyt kaukana, Sammy. Sä et oo real Sammy. Älä esitä. Joo, mut HP on ihan sikavähäisiä. Mua et muuten osuta yhtään. Jumpe. Ready. Yeah. No niin. Okei.
Mitä? Joo! No niin, mä... Joo. What? Ah. Okei, nyt pitää muuta miettiä. Pitää miettiä. Kuule. Spammer. Noin. Ja noin. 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 Tälleen. Ja noin. Ja noin. Noin. Rumik YT. Rumik 1, 2, 5. Oikeesti. Wheel. Joo! Okei. Blaster Lordi. Mitä? Aha. Mulla muuten on jo se. Et ole tosissas. No. Oikeesti. Just. Get a kill. Eikö se? Mä oon saanut, eikö se? Blaster Lord. Mikä toi on? Okei.
Eikö se säkki ollut jo tässä? On. Onhan se vittu, mikä sitten vei? Enhän mä tuon lahjapaketin matka kuin syykky. Hui! Mitä toi on niin törkeen hyvä? Oh joo. Ensimmä piss. Joo, Maxel. Se on todella niinku tärkeä. Joo. Blaster Lord. Heks. Sä teet videon. Teen. Jumalan. Tankspiiri. Tosta noin. Jos noin kaikki sais Maxilla, niin se olisi erittäin hyvä. No, mene kauas. Mene kauas musta. Mene. Kun se tulee sieltä, kuka säkin olet, itse riittää. Ui umpe. Sitten mä tapoin sen. Tasks, get a kill. Juu, mä äkkiin nyt pois siitä. Vähän äkkiin nyt pois siitä. Oikeesti. Se on niin ärsyttävää. Tää on kuule dope. Pizza. Aika vähän täällä on. Käynyt kerran. Kerran se on vaan. Jos se kävi tuolla ulkona äsken. Sitten mä halus sinne mennä. Se on voinut tehdä sinne. Tuhottomasti. Justis. Joo. Tää on ihan niinku... Melkein 40 minuuttia. Tää on ihan hauvottua. Grinder. Mikä on grinder? Ei. Tää on huono. Kill all. Gratta. Ai se on vaan niinku toi semmonen. Joo. Jumpe. Bullet hell.
No. Häh? Kyllä. Tää on nyt täysakku. You paid this. You paid. Tällä napulla. Mikä? Oi jumpa. Toivoisiko? Blue. Mikä toi on toi? Mä en oo koskaan tuota Helldivin gameia niinku mitenkään ikinä oikein. Joo, mä haluan muuten tohon. Tää on mun. Kammokin puhuttiin. Make a prime. Oi vitsi, toi kuu. Wow. Joo. En kyllä enää varmaan jaksais enää. Mulla play. Katsotaan täällä. Katsotaan mikä mun play. Iu. Kuka tykkää tällaisesta? Iu. Mä en tykkäis. Siis mä en tiedä miksi mä oon rakentanut tällaisen.
Iu. Aika huono. Mä tykkään tästä niinku yhtään. Okei. Joo. Joo. Test. Mikä on test? Test. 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 Lag test. Okei. Lag test. Lag test. Kohta alkaa muuta sit lagaa. Vähän loimaa. Pikkasen muuten lakaa. Joo. Mä kyllä en halua tässä olla. Aikuutest. Mä menen tätä. Ainakin. Onks mä näin hidas? Tää. Joo. Mä followaan sua. Kun mulla on 0 aikuutta.
Ihan helppoa. Ihan helppo. 5, 9, 2, 1. Mä luulen, että mä ei saa tippua. Jumppe. Oikein. Oikeesti. Niin kuin. Enemmän 4. Tuo. Sitten tuo. Tuo. Ootas nyt hetki. Valkoinen. Se on 5. Tuo. Se on tuo. Ei kun onko se 3 sittenkin tuo. 7. Sitten tuo. Ja sitten tuo 0. Se on niinku jotenkin joo. Joo. Älä naura nyt. Joo. Missä mä oon? Okei. Just. Noniin. Okay. Which number? No. En tiedä mitä ne niinku tarkoittaa siis. Jumalan kekko oikeesti. No, mä skippaan. Ei kuulu joukkoon. Aha, tää on helppo. Mitä? Vai 18? No mutta kun... 25. Millä logiikalla se olisi? Se olisi purple. Ehkä. Mä en tiedä mitä tää tarkoittaa. Kun se on enkuksi. Toug. En mä Yhdysvalloissa kuullut tommasta. No se on varmaan purve. Mä vaan siis tiedän, että se on niinku sellainen... Tää on niinku Yhdysvaltaa.
Ja mä nyt tuossa niinku, niin, päätellyt tästä, että siitä varmaan. No, pistetään nyt siihen vaikka 0. 12. Justiinsa. Mitäs mä skippaan kaikki? Just. No tehdään. Sano itse asiassa mä en halua ne. ADHD-kuitsi. Mulla ei oo ADHD, mutta mä haluan sen. Kaikki vaikka often. Niin. Justiinsa. Kaksi minuuttia pitäisi vielä jaksaa. Okei. Loppuhuipennuksesta vielä. Okei. Tää oli aika hyvä video ja oli kaikkea petipappa ja kaikkea, että joo. Ja mä arvostaisin sitä, että tilaisit sen kanavan ja tykkäisit videosta. Niin se olisi todella hyvä asia. Kunnossa. Kohta tää video loppuu. Tunti enää, niin täällä. Ei. 30 sekuntia, niin tää loppuu. Tunti. Tää kestää tasan tunnin. Se on löytynyt. Okei. Mä oon todella valmiina. Tässä sitten 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Heippa!